parado com ela. Mas se me nara. Mas se me nara, me nara, me nara. Me nara, tá. Agora me não nuco, me não lasura, que muito me nasce. Me não nena, me fala que se é. Os que verete nokki ja kiveä, luulee sitä munaksi. Hyvää yötä nakkipa. Enää mennä nukkumaan. Mitä? Muna! Klaakki yhdytää kanan kanssa viime yönä. Voi minua, missä kanaseni on? Laitatko minusta yksinhuoltaja? Näköjään. Ei, minä. Mitä minä teen tälle budalle? Minä syön. En syö. Minä olen kasvissyöjä. Minä en voi syödä lasten. Minun pitää hautoa hänet. Mutta minä olen mies. Minun pitää hankkia nainen. Mutta mitä sitä tulee, kun kana kloakkaa korpen kanssa? Siitä tulee korppihane. Luulisin näin. Mä olen nyt niin surullinen. Missä Sania on? Hän voisi auttaa minua. Minä, mitä minä teen? Minä olen munaton mies. Minulla on silti muna. Voi voi. Minä menen tämän munan kanssa sysiä terapeutilleni. Hän kertoo, mistä munat on kotoa. Minä en tiedä enää, mitä minä teen. Minä rakastan lastoni, vaikka hän on vielä keltuaisen tasolla. Luultavasti minä otan hänet mukaani. Otatko te minut mukaani? Hei, isi, otakka minut mukaan. En mä taida. Oota. Sinä olet jumalani. Joo, jos tämän kerran. Nähdään huomenna paimiossa. Okei, saako ottaa munani mukaan? Kysytään Marialta. Saat ottaa munasi mukaan. Kiitos. Mä olen helpottunut. Saanko hautoa hänet tuolla teidän mikrouunissa? Asia siellä. Hyvä yötä. Kunhan se ei räjähdä. Minä räjähdän itseni. Minä olen kuollut mies ja minut on pistetty hirteen. Minä olen isä kohta. Minä olen pois.